No niin, moikka! Tässä Maaret Velhovisiolta. Mä ajattelin, että mä voisin tälleen henkilökohtaisesti esitellä tämän meidän Huolet pois -markkinointipalvelun. Miltä sinusta kuulostaisi, jos sun yrityksellä olisi tämmöinen markkinointivelho käytettävissä ja me hoidettaisiin kaikkien kotisivujen päivittämistä, hakukoneoptimointia, graafista suunnittelua, mitä tahansa niin kuin tulee tarpeita markkinoinnin saralla. Onko kotisivuja koskaan mietitty, että voisiko niitä tehokäyttää? Että silloin ehkä olleet timanttiset silloin, kun kotisivut on julkaistu, mutta verkkosivut kannattaa paljastaa niin kuin koko markkinoinnin moottoriksi. Esimerkiksi ideoita kampanjoita tai luoda uusia palvelupaketteja ja laittaa niin kuin ikään kuin se sivusto tunnustelee markkinoita, eli voidaan tutkia, että millainen sisältö resonoi siellä teidän asiakaskunnassa. Huolet pois -palvelulla voidaan esimerkiksi huolehtia sivuston ylläpidosta. Nimittäin WordPress-sivut koostuvat niin kuin monesta digitaalisesta palikasta, teemasta, ytimestä, lisäosasta. Ja tämä aina tarkoittaa sitä, että joskus voi mennä pitti poikittain, ellei näitä niin kuin säännöllisesti huolla. Eli tämä Huolet pois -markkinointipalvelu avulla me pidetään huolta sun sivuston tekniikasta, eikä sinun tarvitse enää jännittää, että onko sivuston tietoturva kunnossa. Ja me voidaan myös kehittää kotisivuja, mutta mitä se tarkoittaa? Eli kotisivut on luotu käyttöä varten. Kun sivustolla on monipuolisesti näitä sisällöntuotantomahdollisuuksia, ideoinnissa on vain taivas rajana. Lopputuloksena meillä on ajantasaiset, nykyaikaiset kotisivut, jotka tarjoavat sun asiakkaille yhä uudelleen syitä olla yhteyksissä sun yritykseen. Ja vaikka WordPress-sivut on helppo päivittää, niin aikaa se säästyy, kun me täällä kotisivuvelhoina asemoidaan sun sisällöt sun puolesta ja kuvitetaan ne visuaalisesti ja teknisesti laitetaan asetukset oikein. Me voidaan myös laajentaa hakukoneen näkyvyyttä, eli hakukoneoptimoinnin teho kulkee käsi kädessä sen sivuston laajuuden kanssa. Ja paras lopputulos syntyy, kun yhdistetään sinun omat ideat ja tietotaito, ja sitten me verkkosivuvelhot hoidetaan tämä tekniikka ja visuaalisuus, ja sitten otetaan vähän boostia lisää tekoälystä, näin, että me saadaan oikeasti nopeasti hyvää jälkeä aikaiseksi. Sitten me voidaan viilata asiakasmateriaaleja, eli on tärkeää, että kaikki asiakaskohtaamispisteet pysyvät niin kuin visuaalisesti yhdenmukaisena kotisivujen kanssa, niin asiakkaalle tulee semmoinen laadukas mielikuva koko yrityksen viestinnästä. Erityisesti me suositellaan tällaista PowerPoint-pohjaa, eli se ei ole niin kuin pelkästään semmoinen yksittäinen dokumentti, vaan se on niin kuin käytännössä ihan monipuolinen viestintäväline, ja sitten teillä on ilo tehdä tarjouksia tai esitteitä tai muita asiakasmateriaaleja tällä pohjalla. Ja totta kai voidaan niin kuin, tehdä semmoista graafista suunnittelua, mitä te itse toivotte. Esimerkiksi jos tulee messuja tai muita sellaisia, niin sieltä sitten ohjataan työaikaa teidän tarpeiden mukaisiin juttuihin. Ja sitten voidaan lisätä vaikka joku uutiskirje, työkalu, liidimagneetti, näistä voidaan sitten jutella tarvittaessa tarkemmin. Ja sitten kun ollaan tehty uusia ideoita, kampanjoita, palveluideoita, niin eikö se olisi aika kätevää, kun sit niitä nostettaisiin vaikka Meta Facebook-markkinointiin tai Google Ads-markkinointikanaviin. Ja näiden digimarkkinoiden hyötyähän on nimenomaan se, että näillä voidaan valita tämä kohderyhmä aika tarkastikin ja sitten samalla opitaan, että mikä toimii ja mikä ei. Ja tosiaan, lähdetäänkö kehittämään sitä markkinointia ihan sieltä ytimestä käsin? Kaikki markkinointi on toki arvokasta, mutta tietyt osa-alueet tuottavat hyötyä paljon pidempään. Esimerkiksi somepostauksen elinkaari saattaa olla ihan päiviä, ehkä miltei tunteja, mutta sitten kun sulla on hyvä sisältö niin kuin nettisivuilla ja kun se saadaan googlaantua, niin se tuottaa sulle hyötyä vaikka vuosikausia tästä eteenpäin. Eli mitä jos aloitetaan näistä semmoisien asioiden kehittämisestä, josta tulee sulle ja sun yritykselle kaikista niin kuin pitkäkestoisinta hyötyä. Että lähdetään sieltä kotisivujen kehittämisestä liikkeelle. Ja tosiaan tämä Huolet pois -palvelu ei ole mikään perinteinen digimarkkinointipalvelu. Eli perinteisesti markkinointia yleensä ostetaan kanavakohtaisesti. Ja sitten niin kuin jotain Google Adsia hoidetaan tiettyyn kuukausihintaan digitoimiston
puolesta. Mutta fakta on kuitenkin se, että työn määrä ei ole aina sama, vaikka veloitus pysyykin samana. Ja tässä piilee se huolet pois -palvelun etu. Eli työaikaa voidaan ohjata joustavasti niihin asioihin, joissa sun yrityksesi niin kuin hyötyy kaikista parhaiten. Ja tosiaan, kun sulla on tämmöinen luottokumppani tässä hoitamassa hommia, niin koko kokonaisuus pysyy hallittuna. Näin. Ja sitten, mitäs tämmöinen palvelu sitten kustantaa? Eli tässä on niin kuin aika huikea lupaus sinulle, että sinä voit itse määrittää budjetin. Eli oli se sitten vaikka muutama satanen kuukaudessa tai enemmän. Ja että mitä sillä työajalla voidaan tehdä, niin pakettien painotuksia voi niin kuin muokata tarpeen mukaan. Että joku kuu työaikaa pääasiassa käytetään vaikka pahakokoneoptimoinnin aloitustöihin, toisena vaikka graafisen suunnittelun töihin, jos teillä on jotain isompaa tarvetta, tai kolmantena kuukautena työaikaa voidaan panostaa esimerkiksi digimarkkinointikanavien avaamiseen. Eli pystyt sitten niin kuin ennakoimaan markkinointikustannukset sitten tämän palvelun avulla. Ja mikä parasta, me emme sido sinua pitkiin sopimuksiin, eli markkinointipalvelun budjettia voit säätää tilanteiden vaihdellessa, ja jos siltä tuntuu, niin voit pistää palvelun tauolle niin kuin kuukauden varoitusajalla. Ja miten alkuun, niin nappa se hihasta, niin varataan semmoinen ideointiriihi, ja katsotaan, että kuinka nämä velhojen käsiparit olisivat sopiva tuki just sun yrityksen tarpeisiin. Mutta näin, oli mitä tahansa kysyttävää, niin pistä viestiä ja jutellaan sitten lisää. Kiitoksia kun katselit. Moikka!